junassa Brightoniin, kun äkkiä edessäin huomasin takalehtiön katseli. Tumma mies jotain luonnostellen, kenties. Hän ujosti minua vilkaisten, käsi vakaasti kynänsä liikutellen. Katsoi minuun ja lehtiöön, hetkittäin minä hiukan vain työstänsä näin. Kuvan maalaus mulla on mielessä vaan, sen ehkä mieheltä tummalta saan. En muuta matkaltain kaipaisikaan, jos muiston Brightonin junassa saan. En arvannut kohteena olin sen tumman herran lehtiön maalaukseen. Kun pysäkki tuli mun jäädä pois, nousin ylös, en muutakaan vois. Mutta melkein jo ovesta rientäen käännyin takaisin käytävään rynnäten. Sinne kiirehdin miehen tuon tumman luo, ehkä hän mulle vastauksen suo. Mitä kätensä taitava piirsikään, sitä tarvinnut jäädä ei miettimään. Näin kasvoni karikatyyrissä sen mies hymyili punastellen. Miten mahtavaa matkalla olla voi, muiston tuntematon mulle eteen toi. Hälle kiitoksen suuren mä annan vain, kuvan Brightonin junassa sain. Kuva seinällä on nyt muistona vain, sen mieheltä tummalta junassa sain. En hänestä enää mä kuullut lain, kuvan Brightonin junassa sain. Kuva seinällä on nyt muistona vain, sen mieheltä tummalta junassa sain. En hänestä enää mä kuullut lain, kuvan Brightonin junassa.